i soldi. Käyräkurkku. Onkohan se direktiivin mukainen käyräkurkku? Niin, jota noin paksu, kun ne maistuu. Mikä se numero on? Sipula. Sipula tuli sieltä. Sipulaa. Sapuskassa pitää olla sipulaa. Sipula. Tuore sipula. Se on halpaa oikeasti tämä näin. Pitäisikö ostaa? Tuossa olisi miinus 30. Onko tääkin muka näin kallista? Tässä olisi tätä hyvää makua. Täällä olisi... Kato. Saisi tuota pelkkää lientä jostain, niin se olisi hyvä makaroni sekaan. On se noussut aika paljon.
nuuskaa. Mitäs se viimeksi oli? Se on ollut 60 senttiä. 50 rossaa hitaa lisää, tai puolet. No nyt on tullut sit näin puolet. Oho. Oho, jaa. Me olemme, rakkaat kansalaiset, menossa kohti konkurssia. Suomi-niminen valtio. Tästä tulee kehitysmaa ja kohta tämä loppuu, tämäkin palvelu, kun kellään ei ole tällaisia palveluita kohta varaa käyttää. Niin se vaan, kuulkaa, ihmiset menee. Tähän se nimittäin tämä homma menee. Ja Tai hakee hiilaa. Ihan pullaa suunnitelmaa tai jotain muuta vastaamaan. Pullaa. Kohta ei ole roskiksessakaan ruokaa, kun tämä infra hävitetään. Suomi tuhotaan. Onneksi teillä on vaihtoehto äänestää eduskuntaa Pasi Viheralla. Ja saisimme tätä maailmaa edes, tai mitään maailmanparantaja todellakaan jo olla. Suomen asioita me haluamme parantaa. Ja suomalaisten asioita. Kuinka paljon reissumia senne maksat? No en muista, mutta mitäs se nyt? 45 senttiä maksoi. Niin, nyt se on 59 senttiä. Tämä on alkusoitto, kuulkaas kansalaiset, tämä homma. Tämä on alkusoitto. Meidän köyhien kannattaa alkaa kohta kuolemaan, valmistautumaan siihen, että meitä ei täällä yhteiskunnassa kaivata, kun meillä ei ole rahaa käyttää täällä. Näin. Pasi Viheraho eduskuntaan on se pyrkimys nyt irti EU:sta ja mielellään oma valuuttakin takaisin. Joo, voisin sanoa. Sen takia, että tämä ainakin mitä tässä nyt on tullut seurattua tätä tilannetta, niin ei tämä yhteisvaluutta nyt välttämättä ole se hyvä asia. Tosin, jos tällä tähdätään siihen EU-liittovaltioon, niin silloinhan tämä on niin kuin erinomainen asia, että yhtenäistetään ja kurjataan. Ja sehän tässä muuten saattaa ollakin taustalla, kun tuonne köyhiin maihin pumpataan Suomen rahat ja Suomi saadaan konkurssiin sitä kautta ja saadaan tää koko Eurooppa yhtä kituliaaksi alueeksi kuin mitä kaikki ihan köyhemmät maat on, niin silloinhan meillä on niinku liittovaltion ainekset kasassa. Sitähän tässä ajetaan. Sehän on ollut tää politiikka, yhteisvaluutat ja yhteiset EU-direktiivit. Ja minä kyllä henkilökohtaisesti en ole sen kannalla. Äänestäkää vastarangan kiiski eduskuntaan. Näitä asioita minä nimittäin vastustan. Ja toivottavasti sinne saataisiin runsaasti muitakin henkilöitä, mitkä vastustavat tällaista kehitystä, niin saataisiin niin sanottu jarru päälle. Jarrua täällä nimittäin tarvitaan. Sitä vastoin meidän pitää kehittää omia asioitamme. Ja kauppajuttuja pitää kehittää, mutta ei mitään yhteis- tai liittovaltiokehitystä. Sille pitää saada jarruja mielellään irti EU:sta. Nyt tääkin energiatehokkuuspykälä, mikä tuli, niin
että kaikki vanhatkin rakennukset pitäisi remontoida. Kukas se maksaa? Niin siinä se onkin se vitsi. Siinä se onkin se suuri vitsi oikeasti tuossa hommassa. Että kyllähän se ideana hyvä on, mutta eiköhän se olisi järkevämpää laittaa se asia menemään niin, että uusiin tehtäisiin sitten, uusiin mitä rakennetaan, niin niitä uusia sitten tehtäisiin vähän tehokkaammiksi ja näin. Mutta mitä tuossa on katsottu 70-luvun energiakriisin jälkeen, niin mitenkäs ne talot muuten jakselee tänä päivänä siellä. Nehän on kaikki homeessa ja suurin osa on jo purettu. Että siinä on sitten tämmönenkin puoli siinä niin sanotussa energiatehokkuudessa, että maksaa se sitten sekin aika paljon ja vähän päälle. Mitäs täällä hintapolitiikka, mites se hinta on mennyt siellä? Onhan tää mennyt ihan sairaan, tää hinnoittelu täällä kaupassa. Ja tästä te voitte ihmiset kiittää sitä vihreää ideologiaa, niitä idiootteja, ketä te olette äänestäneet. Mä oon aina miettinyt sitä, että kun tehdään joku lakihimmeli tänne, niin nää nyt vaan näkee, että joo, tässä on niin ja niin paljon hyviä puolia, mutta sitten nää ei osaa ajatella sitä, että mitä jostakin asiasta seuraa ihan tavalliselle ihmiselle. Eihän toi maksa kuin kympin. Silleenhän ne sanoo, toi maksaa vain muutaman euron. Niin eihän se nyt ihan oikeesti vaan silleen voi niinku mennä. Että keksitään kilpajuoksumaan, okei, kilpailmalla keksitään kaiken näköisiä juttuja ja veroja ja maksuja ja sun muita. Ja tullaan sit sellaiseen lopputulokseen, että hupsista keikkaa, kun maksaakin kaikki niin älyttömästi. Se on aina niin mukava seurata tätä tällaista niin sanottua politiikkaa, mitä tuolla harrastetaan, että se on niin kuin ihan oikeasti niin kuin viemässä turmioon tätä maata. Kovalla kädellä mennään kohti turmiota, se on vaan oikeasti näin. Täällä taas kohta tulee makeistehdas Lahteen ja olisihan se ihan kiva sitten tietää, että miten paljon se niin kuin tuo hyvinvointia Lahteen. Mä veikkaan, että se hyvinvointi menee jonnekin ihmeelliseen vihreyteen ja siitä ei tavallinen kansa tai kunta, kaupunkilainen pääse oikein millään tavalla nauttimaan. No jotkut onnelliset saattaa päästä sinne töihin, joo, mutta eiköhän nekin rahat sitten valu tuonne vihreään siirtymään ja Afrikkaan ja pitkin poikin. Täällähän nyt ollaan sitten ihan niin käsittämättömissä tunnelmissa, että täällä mennään tällaiseen nappulaan viidakkoon ja ei haluta käyttää sitä palvelua. Näin me syrjäytämme ne kaupan kassatkin tässä ja tuomme tätä hyvyyttä tänne Suomen maahan, kun halutaan automaatin voitavan tämä homma. No, onhan tää omalla tavalla toimiva juttu, mutta en mä tiedä tällaisessa määrässä. Mä olisin kyllä itse valinnut sen kassan, mikä niitä siinä piipittelee ja naputtelee. Se on tullut kuitenkin ehkä se hyvä vaihtoehto. Mene ja tiedä sitten, miten se sitten kuuluu mennä. Sinnehän ne nyt sitten kulkeutuu siinä kovaa kyytiä. Viivakoodi menee siellä. Missä siellä on viivakoodi? Siellähän se viivakoodi. Miksi täällä näkyy tällainen kuva? Mun kuva näkyy täällä. Tästä olisi kiva saada niin kuin omalle YouTube-kanavalle striimi. Mä voisin mielelläni tätä ruveta välittämään ihmisille, mitkä tässä käy ja näin. Tämähän onkin oikeasti aika
kiva kuva. Tässähän pitäisi lukea oikeasti muuten, niin kuin jos lain mukaan lähdetään menemään, niin tässähän pitäisi lukea, että kameravalvonta, lappu. Kun nimittäin tämä sama kuvahan näkyy varmaan tuolla jossain muuallakin. Mä oletan näin. Mutta onhan tää ihan kiva tällainen. Mun mielestä tän sois olevan YouTubessa tän kyseisen tuota kuvan. Kyllähän tää niinku oikeesti, niin kyllähän tää niinku kivalta näyttää tää. Tää on huomattavasti mielekkäämpi kuva tämä kuin tuo kuva. Niin se vaan, kuulkaas, ihmiset menee. Katsotaanpas nyt sitten, että miten tämä menee. Tässä pitäisi saada nyt sellainen kuva, että näkyy kumpikin yhtä aikaa. Mä nyt en tiedä. Laitetaan se näin päin tähän. Laitetaan se näin päin tähän, niin näkyy. Katsotaas vähän se. Joo, sinne me menee. Pitäisikö mun osallistua? Anna sitä laita, kun siinä on se niin kulki, kun se pitää pyytää. Ai pitää. Miten tällainen toimii? Noi, sehän piippas, kattokaa. Siellä se menee kulkee iloisesti. Semmonen tapaus. Sille meni, kattokaa, kurkkua siellä kulkee. No, sekin meni sinne. Vai tuot sä nyt kahteen kertaan? Niin, kun meidän äsken sitä Sitten jatketaan tässä tällaista näin. Missä se kamera oikeesti on? Onko se niinku toi kamera, mikä mua tässä kuvaa tässä? On se se. No. Toi se jo. Siinä on pien viive muuten tässä, kun mä nostan kättä, kattokaa. Joo. Missähän Kiinassa tää kuva näkyy? Tämähän voi näkyä niinku ihan missä päin vaan. Sitten Astolan Toukmanni. Pelkkiä mustia. Onko lentokartteja? Ei ole salmia. Mitä nää sitten on? Mitä siellä nykyään myydään?
oikeesti on ainoita haittaakseen toinen. Ei. Täh? Ei haittaa. On nyt harvoja kansanedustajia oikeesti, mikä tota yrittää edes jotain saada aikaa. Onhan se nyt ihan oikeesti aika älytön tilanne tuolla. Sähköpostilla se lähestyy. Menee alla viikkoa. Pitää varmaan laittaa ne kiiresuomera ja muu yksityiskeskustelut. Laita sekin. Kiitos.
Ai ai. Kannata sitä lottoa ottaa omalle minnekään pelitilille pyörimään, kun jos sinne sattuu, että sinne tulee joku satasen voitto, niin sossuhan vähentää sen. Kannattaa ottaa vaan kupongilla ja mennä nostaa tuolta vaan pimeästi käteen tällaiset isot summat kuin 100 €. Ja uhkapelien valtio tarjoaa, ja sehän on tasapuolisuuden vuosi kaikille samat mahdollisuudet pitää olla, niin eihän niitä nyt mistään sossusta saa vähentää niitä veikkausvoittoja. Mut sitten tuleekin se ongelma, että jos voittaa 75 miljoonaa, niin miten sen pystyy sitten pimittämään silleen, että ettei tuet mene. Siinä onkin oikein miettimistä. Tai sitä voi lahjoittaa kodittomille kissoille sen lottotositteen, ettei joudu ongelmiin. Siniden. Siinä on viimeiset. Mitkä viimeiset? Kuhan kautta ja... Ei enää puhuta. Ei puhuta puhuta enää. Miksi eli muuten poksaa? Ei näitä ole niin paljon. Siis karkkipussi ei enää poksahda. Minä muistan vuonna 1972, se oli suurta huvia toi paperipussin boksauttaminen. Itse asiassa olikohan silloin vielä edes paperipussin kaupassa. Taisi olla muovisia karkkipussia. Niin oli se pieni. Mitäs siellä tuli? Niitä juttuja. Ilmoitan. Ai niin.
jos sä vaan haet ne, niin mitäs mä siellä teen? Katoin.